Joo, kiitoksia. Mikki on päällä ja Etelä-Savon ELY-keskuksen rahoitusasiantuntija. Ja nyt ei kannata säikähtää, että on joku agentti täällä, kun ihan niin kuin eri jengi. Y-vastuu tausta ja ne on ollut pitkään ympäristöhallinnossa, mutta liukunut sitten tänne rahoituksen puolelle. Ja vähän sanotaan laidasta laitaan kaikki, mitä ympäristö- ja luonnonvarat vastuualueisiin liittyy. IACRI-maailmassa ihan tiehankkeista alkaen ja vähähiilisyyttä ja niin poispäin. Nyt ei tässä valitettavasti kertoa niin kuin Timolani esimerkkeistä, koska meillä, kuten kuultiin, meillä on haku käynnissä vasta. No alkuun pitää näyttää näitä hienoja YM-viestinnän aikaansaamia kuvia, jotka liittyy tuohon. Mutta niille, ketkä nyt ei tiedä tästä mitään, niin tässä on 3 painopistealuetta tässä teemassa. Siinä on viemäröidyt yhdyskuntajätevedet, hulevedet ja sekaviemärit. Ja nyt mulla on tuossa toi vanha rahasumma, äsken tuota Tarja vilautti sitä 10 miljoonaa siellä. Mulla on vielä tämä 4 tässä. Ja olisi niin, että se päättyisi 21, ehkä pitää sanoa ulospäin, sanoa, että on aika vähän rahaa, että tehkää teräviä hankkeita, eikä niin päin, että meillä on niin kuin kuormautu lasteittain, että sinne mahtuu mitään vaan. No, leikki leikkinä. No, mitä noilla sitten tehtäisiin, niin siinä tarkoituksena, että järjestetään valtakunnallisia hakuja. Ei alueellisia, niin kuin äsken oli, vaan että aina kulloisestakin painopisteestä sitten tällainen valtakunnallinen haku. No, tällaista yleistä tästä rahoituksesta, jos vielä nyt joku kontaktoi teitä, niin osaatte kertoa sitten, että minkälaisia prosentteja on, mitä siellä sitten sovelletaan, mitä lakia ja minkälaisiin hankkeisiin. Meillä on tällä hetkellä tuossa käynnissä olevassa painopisteessä, josta sitten vähän myöhemmin, niin siinä on yleishyödylliset hankkeet 80% ja yrityshankkeet 50%. Ja valtioavustuslakia sovelletaan. Tämä on aika pitkälti peruja tämä kupletin juoni tässä, mitä olemme maa- ja metsätalousministeriölle tehneet Etelä-Savossa, eli sinisen biotalouden hakujen. Tämä on hyvin, hyvin sieltä niin kuin kopsattu. Ainakin siellä tykättiin sekä hakijoiden että ministeriönkin päässä siitä, että se oli suhteellisen kevyt ja maksatukset ynnä muut sujuu aika ketterästi siinä. Mutta sitten, ketkä voi hakea tätä avustusta, niin siellä on yritykset, järjestöt, julkiset toimet ja se poikkeuksena, mikä sinisessä biotaloudessa oli, että tässä sit on tällainen kielto, että valtion virastot ja laitokset eivät voi olla hakijoina. Ja tämä ehkä jossain määrin, kun puhutaan tästä teemasta, niin saattaa vaikuttaa jopa jätettyjen hakemusten määräänkin kyllä. Se, mikä tällä hetkellä on käynnissä, on nämä viemäröidyt yhdyskuntajätevedet. Siinä nyt on vielä hetki aikaa jättää hakemuksia. Mitä tämä sitten koskee? Tuossa on nyt typistettynä ihan kolmeen palluran, että siinä on nämä, niin mentäisiin ihan sinne päästölähteisiin. Tai sitten mennään sinne putsareille jäteveden käsittelyä parantamaan, vähennetään tai poistetaan kokonaan, tai mennään sinne lietepuolelle. Et tässä niin näin typistetysti, mutta toki tämäkin pitää sisällään laajasti sitten, niin kuin nyt luovuutta hakijat aina käyttävät, niin aika niin kuin kaikenlaista sitten. Tähän mennessä sitten tämmöisiä tyypillisiä kysymyksiä, riippumatta siitä, mikä ministeriö, mikä rahoitus, niin tämmöisiä kysytään aina, että kuinka paljon voi olla investointia, minkälaisia investointeja, tukiprosenttia siinä yritykset heti, että onko tämä meidän sittenkin 80 vai ollaanko me siinä 50. Kilpailutus sinne mielellään tietysti tuotis jo kavereita mukaan sitten aina niissä hankkeissa. Ja sitten tietysti mennään tähän itse aiheeseen, että mikä se itse asiassa on se haitallinen aine. Ari seisoo tuolla sermiä vasten, niin jos tiukka paikka tulee, niin käytetään aria siinä sitten, niin se ratkoo sitten sitäkin. Miten tämä arviointi sitten sujuu tai ja toteutetaan? Monta kertaa tuli tämän päivän aikana, että nyt mentäisiin niihin konkreettisiin toimiin. Ei niinkään ehkä ihan sitä perustutkimusta, vaan nyt pitäisi alkaa tapahtumaan niin sanotusti. Myös ilmeisesti putsarit voitu joskus jättää rakentamatta, että rakennetaan sitten 2020, kun tietää paljon enemmän. Niin näissäkin asioissa tietysti voisi miettiä, että kannattaako nyt tehdä mitään vai odotetaanko aina tieto lisääntyy. Mutta nyt olisi tarkoitus, että
näissä päästäisiin eteenpäin. Ja tällaisia arviointikriteereitä siinä on, millä sitten me näitä saapuneita hankkeita sitten arvioidaan. Ja miten niitä arvioidaan, niin meillä on ekanikin tietysti Etelä-Soika tekee päätökset, on mukana arvioimassa, mutta meillä on huippuporukka sitten tuossa näkyvistä ELY-keskuksista ja me tiiviisti sitten sen porukan kanssa niin käydään näitä läpi ja sitten esitetään ohjausryhmälle ja ohjausryhmä tietysti arvioi myöskin vaikuttavuutta ja mahdollisia päällekkäisyyksiä, mitä sitten kenties on jo muista rahoituslähteistä näitä hankkeita vastaan tullut. Tähän yhteyteen voi sanoa, että Sinisessä biotaloudessakin oli sellaisia onnellisia tilanteita, että saatiin 60 hakemusta, niistä muistaakseni ykköshaussa, niin 9 rahoitettiin, jossa aika moni sai sitten sen ikävän jopinpostin, että ei rahoitusta, niin ne oli kumminkin aika monet tyytyväisiä, kun niitä pystyttiin ohjaamaan sitten niin kuin toisiin rahoituslähteisiin tai alkaviin hakuihin, mitä kenties tulee. Että siellä on just niitä, että ei ole ihan fokuksessa, mitä on sitten haettu. No mitä näitä tulevia hakuja? No siinä tietysti tämä joka kalvossa ollut tämä hulevesien hallinta ja käsittely ja nämä viemäriylivuoten ehkäisy. Siitä on ollut keskustelua, että olisiko se seuraava haku alkuvuoden tietämillä painopisteenä tämä hulevesi. Siihen on tullut nyt jo kyselyä, että voisiko nyt jo jättää ja pitääkö jättää, jos ollaanko myöhässä, mutta älkää hätäilkö, että siitä tulee omaa hakua, että pitää ottaa sinne saakka ja lähteä sitten vasta liikkeelle. Mun mielestä tämäkin porukka voisi sitten niitä ideoita ja toiveita sinne ministeriön suuntaan vielä esittäisi tähän teemaan tulee, että jotain niin kuin täysin rahlaavaa jossakin jotakin tapahtuu, mikä pitäisi saada kuntoon. Mutta tässä vaiheessa mulla ei valitettavasti nyt tämän enempää, mutta katsotaan sitten seuraavissa tilaisuuksissa, kun meillä on sitten hankkeita valittuna ja rahoituksessa, niin pidetään sitten jotain hankepäiviä tai vastaavaa, niihin sitten tervetuloa kuulemaan, mitä niissä tapahtuu.